No mitä nyt taas? Tuli sellainen juttu mieleen, että voisitko sä hoitaa sen huomisen kiinalaisten yhteistyöhenkilöiden vastaanotto? Jotain näyttävää ja heidän kulttuurinsa kunnioittavaa. Itse en kerkeä, kun lupasin vielä äitisi tänään teatteriin. Faija hei, eikö meillä ole puhuttu tämmöisestä jutusta jo aikaisemmin? Janne, kuitenkin on perheyritys kyseessä. Jättäisit nyt jo sen typerän taiteilijan elämässä.